Eli moikka vaan kaikille! Tänään meillä on mukana tämmönen... tämmönen EO. Joo, meillä oli tänään ideana avata tämmönen... Eli siis tämmönen Tokyo Treat-boksi. Ja mä ostin tähän 25€, eli... Vähän niinku kusi mun kaikki rahat. Kusi mun kaikki rahat, mut siis... Tässä näkyy, se on tullut Japanista tossa... Jotain shaibaa ja tota... Tossa on jotain shaibaa. Mut siis, eiköhän avata. Oh, mä sain tehtyä sen. Oi, oi, mitä sä avat. Noni, nyt lähtee. Are you ready? Are you ready? Yeah. Tänne. Kiva tänne. Eli tämmönen Hello Kitty Pikachu. Jotain Pikachu-hommeleis. Mä näitä eikä. 2000 years later. Tällainen ja tällainen. Ja eiköhän se ole siinä ja... Joo. Mistä aloitetaan? Katsotaan mitä täällä lehdessä on. Eli joo, siis tämmönen lehti ja joka kuukausi tulee erilainen. Eli volume 21. Joo, täällä on niinku... Täällä on vähän kaikkea ja siis täällä on sitten, täällä on nämä kaikki, mitä tästä tulee ja joo. Eikö katsotaan täältä joku, ja sitten syön se. Se on, eli siis, se on tää. Tämä. No ei ole suolatikkoja. Noniin. Oho. Onko näin niinku mureena? Murentunut siis. No ei huijata teitä. Noni, tässä on 2 tikkua, 101. Ja sit mennään tähän eteen ja syön. Mitä? No mitä on tämä? Mitä? Mitä tää niinku on? Mä oon joskus maistanut tän maun, mutta... Siellä on jotain niinku ihme... Makeita sisällä, sitten se on tämmönen ihme suola keksii tuohon melkein päälle. Joo, no niin, nyt Emelin vuoro katsoo tuolta listasta joku, eli... Pikachu! Näitä mä tahoin heti alusta lähteä, eli nää. Ja voi per... No hyviä! Niin onkin, mutta aika outo. Siis niinku... Näinkö semmosia kovia? Mä en nyt tämmöstä ole ikinä maistanut. Onks täs niinku... Tää on niinku vesimeloni. Ja sit täs niinku mansikkaa. Tää on sitä muuten vähän siltä Grape Blasters vesimelonilta sen jälkeen, kun se on siitä lähtenyt se hirveys. Jep. Tää on niinku vesimeloni. Noni. No se on nyt siinä puolivälissä. No tässä on tyhän tää. Okay, joo. Se on tämä. Se on no, jotakin toisia olisi voinut olla. Joko noita tai sitten siinä oli kuin panda-homme. Juttu. Hello Kitty! Mitä ihmettä? Are you kidding me? Nää on taas näitä! Nää on taas näitä, kattokaa! Mä näin tyyliin toisinpäin, että noin on osa ulkoilta mitään paketeja sisältä, mitä on suolassa. Et totta siis. Nää on outoja nää Hello Kitty. On. Täällä on niinku... Tää maistuu ihan mansikalta, mut sitten tää pää, loppupää, maistuu ihan tältä, mitä meillä viimeksi oli. Nää kun osais tästä lukee, niin olisi kyllä ihan supermeisteri. Mitä? Mitä on tämä? Minä näyttää jotain suolakeksiä. Kattokaa! Tässä on jotain riisiä, jotain niinku sokeria tässä päällä. Tää voi niinku laittaa... Vihreisen teihin, se on hyvä vihreän teen kanssa. Tää oli outo. Tämä. Me ollaan mietitty koko aika, mikä on tämä. Tässä lukee kyllä tää Skrunchok. Noniin. Kattokaa. Tääkin on miettinyt, onks tää niinku... Mitä nää niinku on? Kattokaa. Kyllä jotain purkkia. No niin, katsotaan. Nää on niinku... Nää on niinku ihminen palloja. Tää on joku purkka.
hemmetin pehmeä. Tää on purkka. Nää nyt on niinku purkka karkkeja. Dagasi pad. Bag. Eli siis nämä kaikki. Mistä aloitetaan? Nää näyttää niinku ihan ranskalaisilta. Ja nää varmasti on. Haisi jotenkin chillillä, hei. Tää on tuoksua. Mä jään. Eli nyt meille tuli kylään tämmönen äijä tässä näin. YouTube-faktat. Tiedätte varmaan Instagramissa, aika moni varmaan tietää, mut siis. Me oltiin Emilin kanssa kuvaamassa, YouTube-faktat soitti, kamera alkoi tai lopetti kuvaamisen, koska mä kuvaan puhelimella. Eli me maistettiin. Tällaiset siniset jutut ja tämmöset peruskuivat nuudelit välistä. Ne oli oikeesti ihan semmosia, mitä on tippunut jostain nuudelikupiin, niin kun ei oo osunut siihen kuntoon. Ja mitä meillä on enää vaan jäljellä? Meillä on enää tämä. Se on vika. Eli meillä on enää niinku tämä jäljellä. Tää on niinku meidän viimeinen. Okei, mitä on? Tää on niinku Ringlesterissä, katsotaan. Tää haju on outo. Haistakaa. Ei mitään. Se haisee jotain majoneesia. Tää haisee niinku muurahaisin pissalla niinku. Hi. Okei. Okay. Mä en tykkää hyvin. Alkumakko oli ihan ok. Mä otan alkumalkoon. Joo, kiitos, että katsotte videon. Toivottavasti tykkäsitte. Laittakaa likea, kun saa tälle videolle 100 tykkäystä. Joo, ei mulla muuta. Nähdään seuraavassa videossa. Se ois. Hei. Lopeta sä video. Hei YouTube. Mä voin selittää, mitä tässä on. Mitä tässä niinku on. Mä voin. Sata. Hän on jotain nestettä, mä en tiedä mitään.